Tänään Composite Cornerissa katsellaan vähän erinäköisiä muotteja, mitä tässä komposiittivalmistuksessa tarvitaan. Tässä on ehkä tyypillisin muotti, komposiittimuotti, jota käytetään pienissä sarjoissa ja sitten myös erittäin suurien kappaleiden valmistuksessa, jolla metallimuottien tekeminen ei ole millään tavalla järkevää. Muotit on tyypillisesti aika jouheita muodoltansa, kohtuusuuret pyöristykset ja niin edespäin. Muotti koostuu, siinä on pinnassa erittäin kova kelkoottipinta, joka jättää hyvän pinnan tuohon lopulliseen tuotteeseen ja sen lisäksi kestää hyvin kulutusta. Muotin tukirakenne koostuu lasikuidusta, tässä tapauksessa lasikuidusta voi olla yhtä lailla hiilikuitua, noin 8 mm vahvuinen. Ja sitten isommissa muoteissa käytetään myös erinäköisiä tukirakenteita takana, että muotti pysyy hyvin muodossaan. Muotti itsessään valmistetaan hyvin samalla tavalla kuin sitten lopulliset kappaleetkin, eli se laminoidaan mallin päälle. Tässä muotissa on käytetty tämmöistä keinopuumallia, eli se on keinopuuhun koneistettu muoto, sen jälkeen hiottu ja maalattu, jolloin sitä voidaan käyttää sitten muottina. Se, että tätä ei voida suoraan käyttää valmistusmuottina, johtuu siitä, että keinopuu on kuitenkin aika pehmeää ja sitä kautta kestää noin 5-10 kappaleen valmistamisen, mikä on usein liian pieni sarja sitten muotille. Tätä muottia on käytetty tuollaisen nojapyörän selkänojan valmistamiseen, tai sanotaanko protomallin valmistamiseen. Hyvin tyypillinen kappale avolaminoinnissa, eli muotista jää kohtuu hyvä pinta toiselle puolelle, on ollut muotissa tällä tavalla, mutta sitten takapuoli on hiukan verran epämääräinen, mutta usein se ei haittaakaan mitään. No sitten joissain tapauksissa kappaleen muoto, esimerkiksi pienet detaljit saattaa vaatia kaksipuoleisen muotin käyttöä, mutta sitten toisaalta muoto rajoittaa sitä, että ei voida täysin kovia muotteja käyttää. Tässä on esimerkkinä tuommoisen monojäykisteen protomuotti, jossa toinen puolisko on kova alumiinimuotti, johon on koneistettu tarkat muodot. Ja sitten toisena puoliskona käytetään tällaista silikoonipaininta, joka sitten käytännössä materiaali laminoidaan muottiin ensin, sen jälkeen painin laitetaan päälle ja sitten lämpöön. Niin lämpö laajentaa tämän silikoonin ja sitä painaa tuon materiaali hyvin tänne muotin koloihin. Tämän tyylistä muottia käytetään enemmänkin protovalmistuksessa, ei ihan niin suuremmissa sarjoissa. Ja sitten erinäköisiä alumiinimuotteja käytetään erityisesti silloin, kun työskennellään puristimen kanssa ja kappaleet on kohtuukokoisia. Esimerkiksi tässä on tällaisen kehyksen muotti. Tällaisen puristusmuotin ominaisuuksia, mitä siinä on, siellä on oleellisesti tiivisteura, että hartsi pysyy muotin sisällä. Sitten siinä on erinäköiset kohdistuselementit, jotta muottipuoliskot kohdistuu hyvin tarkasti toisiinsa. Ja sitten on erinäköisiä hartsin syöttökanavia, joista syötetään hartsimuotiin. Tyypillisesti tällaista muottia käytetään niin, että tänne laitetaan kuivat lujitteet ensin sisään, sitten muotti suljetaan ja sen jälkeen hartsi ruiskutetaan kappaleeseen. Tällaisen muotin etuja on tietenkin se, että metallimuotti kestää aika kauan käyttöä, tyypillisesti 200-300 kappaletta ennen suurempaa huoltoa. Sitten kun muotti on kaksipuoleinen, niin valmiissa osassa molemmat pinnat on hyviä muottipintoja. Muotti puristaa kuidut hyvinkin pieniin detalleihin. Voidaan tehdä tämän tyylisiä pieniä koloja, mikä sitten taas niin kuin avolaminoinnin puolella ei ole mahdollista. Muotissa on vain sopivat kolot, nystyrät ja sen mukaan sitten materiaali painuu.